Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa jälleen yksi Stephen Kingin filmatisointi, eli uudempi The Running Man-leffa. Mä en käynyt tätä leffaa katsomassa teatterissa, mutta nyt se oli tullut Sky Showtimen, josta sen sitten katselin. Mä en muista yhtään mitään siitä Arskan tähdittämästä leffasta, mutta koska tämäkin perustuu Kingin kirjaan, niin kyllä se kiinnosti heti itseäni ja nyt mä sen sitten katselin Sky Showtimesta. Mutta ennen kuin mennään arvosteluun, niin täytyy totta kai mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päällä näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa todella paljon meikäläistä ja kanavaa, eli iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilaajia. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee ennakkoon videoita, saavat nimensä johonkin päin videoon sekä sitten jakson kuvauksiin. Näin voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Ja oikein iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja tukijoita. Nyt arvosteluun, eli The Running Man 2025 leffa. Itseä kiinnosti tämä myös siksi, että kyseessä on tämmönen Battle Royale nälkäpeli, tai no Long Walk-tyylinen tämmönen kisa, eli kisataan kuolemaan asti ja voittaja saa sitten suuren summan rahaa ja kaikki sitten vielä televisioidaan. No, miksi tämä vähän voisi muistuttaa myös Squid Gamea? Kyllä nyt tiedätte semmonen. Eli kyseessä on siis tämmönen dystoppinen skifi-leffa, jossa Glenn Powellin tähdittämä Ben Richards osallistuu Running Man TV-kisaan. Tää Ben elää vaimonsa ja sairaan lapsensa kanssa köyhissä oloissa, ja kun ei keksi muuta tapaa saada rahaa, jotta saisi lääkkeitä sairaalle lapselleen, niin rahaa lähdetään hakemaan jostain TV-ohjelmasta, ja vastoin omaa tahtoaan hän päätyy tähän Running Man-ohjelmaan. Ja Running Man on siis kilpailu, johon valitaan 3 kilpailijaa ja pitää selvitä elossa 30 päivää, kun armottomat jahtaajat koittaa saada heidät hengiltä. Eli pitää piiloutua, mutta kuinka helppoa on piiloutua maassa, jossa kaikkia valvotaan, ja pelissä, jossa sinun pitää päivä kerrallaan lähettää itsestäsi joku videotervehdys, että pikkusen tiedetään, että olet vielä messissä, ja sen lisäksi kun sinua jahtaa nämä huipputappajat, niin kuka tahansa siviili voi ilmiantaa sinut muhkean korvauksen toivossa. Ja totta kai sitten tämä TV-kanava ja sen johto on sitten kaikkien mielestä tämmöinen hyvin hämärä ja käyttää fiilunkia, joten kyseessä on myös tämmöinen pikkuinen salaliittoteorian leffa. Running Man on ihan kiinnostava leffa konseptinsa ansiosta, mutta siinä kestää ensinnäkin vähän liian pitkä alussa, että saadaan se kisa liikkeelle. Ja kun Glenn Powell ei ole semmoinen niin järin kiinnostava hahmo tai järin kiinnostava niin näyttelijä, ja vaikka tämä vähän kasvaakin niin leffan edetessä tämä hahmo ja siitä opitaan uusia asioita, niin silti jotenkin Powell ei ehkä ole semmoinen oiva niin kuin pääosan näyttelijä, vaan ehkä enemmän semmoinen sivuosan näyttelijä. Tässä on kuitenkin ihan hyviä puolia ja pientä jännitystä, twistin tynkää, mutta jotenkin tämä leffa oli vaan kauhean unohdettava. Jännitettä pidetään ihan hyvin yllä, mukana on monia mainioita kohtauksia. Tässä on selvästi tässä tarinassa tämmöistä yhteiskuntasatiiria, kritiikkiä, mediaa kontrolloiva valtiopropagandaa ja ihmisten elämän kustannuksella tehdään tosi TVtä ja on ties mitä kaikkea ajankohtaistakin kamaa. Eli tämä on yllättävän ajankohtainen leffa. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen
verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. Ohjaajana ja toisena käsikirjoittajana toimii Edgar Wright, joka yleensä tekee hyviä leffoja. Niin mä oon yllättävän paljon yllättynyt siitä, että miten ei Edgar Wright-tyylinen leffa tää on. Siis tää leffa ei vaan muistuta Wrightin muita töitä juuri mitenkään. Ja se hauska Wright-tyylinen huumori loistaa lähes kokonaan poissaolollaan. Ja se oli mun mielestä vähän yllättävää. Leffas on ainakin iso cast, jos ei muuta. Ja Glenn Powellin lisäksi nähdään muun muassa Katie O'Brieni, Josh Brolin, taas kerran Colman Domingo. Musta tuntuu, että hän on joka välissä, kun katsoo jotain leffoja. William H. Macy, Michael Cera sekä sitten David Zayas, Sean Hayes, Debbie Mazur ja Lee Pace. Josh Brolin näyttelee tämän Running Man shown pomoa, joku isompi tuottaja tässä. Colman Domingo, tämän Running Man sarjan juontaja, eli hosti. Hän vetää kyllä hyvän ja räikeän roolisuorituksen, ehkä yhden parhaista tässä leffassa. Katie O'Brien taas on toinen kilpailija, joka osallistuu Running Man showhun, semmoinen vähän kovempi naishahmo ja heittää just semmoista kovan naisen roolia. Ja Lee Pace on yksi tämän leffan pahiksista. Pacehän usein on vähän semmoinen pahisnäyttelijä. Michael Cera puolestaan on tämmöinen eräänlainen radikaali, joka inhoaa tätä TV-kanavaa ja joka vastustaa Running Man showta ja on ties mitä salaliittoja ja näin poispäin. Vetää myös varsin hyvän sivurooliin. Teknisesti tämä leffa on ihan pätevästi tehty. Se on ihan hyvin kuvattu. Lavasteet on tyylikkäät, puvustus hienoa, maskeeraus on toimivaa. Tämä on ihan ok leffa, mutta tämä ei pääse ensinnäkään niiden parhaiden King-filmatisointien joukkoon. Mä ehkä tykkäsin myös Long Walkista enemmän. Näissä on vähän samanlaista tyyliä, sijoittuu dystooppiseen tulevaisuuteen, missä on tämmöinen kilpailu, jossa sitten selviää ja voittaa rahaa ja muille voi käydä huonosti. Tämä on vähän semmoinen unohdettava leffa, ja mulla itse kävi niin, että kun mä en kirjoittanut heti arvostelua, mä aloin seuraavan päivän kirjoittamaan sitä,
Niin mä olin unohtanut, että mä olin kattonut tämän. Mä miettisin, että hetkonen, mä katoin jonkun leffan eilen, mutta mitä mä katoin? Mun piti oikein käydä etsimässä, että oliko mun missään kirjoitettu, mitä mä edes katoin. Sitten mä löysin, että olin mä sen tää IMDb:stä etsinyt The Running Manista jotain. Mä olin, että niin ton mä katoin, tosiaan joo. Ja sitten piti alkaa vähän muistelemaan, että mitäs kaikkea siinä tapahtui. Eli vähän jäi semmoiseksi latteeksi kokemukseksi ja vaikka pari näyttelijää vetää ihan ok rooleja, niin ei mitään erikoista. Tää on muutenkin vähän semmonen elokuva, että ei niinku mitään erikoista. Tää nyt on yksi taas tämmönen leffa. Samantyylisiä ollaan jo nähty aika paljon, mutta tää ei keksi mitään niinku järin erikoista. Ja mun mielestä Glenn Powell ei oo niin semmonen karismaattinen mies pääosanäyttelijä. Sopii mun mielestä paljon enemmän niin kuin sivurooleihin. Sanotaan vaikka Top Gun Maverick. Mun mielestä hän toimii siis sivuroolissa hyvin. Mutta sitten pääroolissa niin ei vaan oikein kannattele kauhean hyvin. Arvosanaksi mä antaisin täällä varmaan sen 7/10. Eli ihan ok, hyvä kuitenkin. Mutta silti semmonen, että no en mä nyt tiedä. Parempiakin leffoja on. Mutta laita kommentteja. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä leffasta? Tykkäät, et? Miksi et? Miten tää sulle toimi? Ootko nähnyt sen aiemman version, sen Arnold Schwarzeneggerin tähdittämän leffan? Mitä mieltä oot siitä? Mikä on sun suosikki Kingin kirjaan perustuva leffa? Luetko sä Stephen Kingin kirjoja? Mikä on sun suosikki? Tai mistä Kingin kirjasta sä haluaisit seuraavaksi nähdä filmatisoinnin? Laita kommenttiin. Ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!